tyhjänänsä. Toisaalta olisi voinut nyrkkeilijät. Silti on pahan näköisiä. Nyrkkeilijät näyttää aina pahalta, vaikka musta sellaista. En kyllä tiedä, meillä oli semmonen Manu meidän yläaste, tai lukiossa meidän yksikövalmennuksessa on paljon nyrkkeilijä, se on hyvässä meitä. Jos ne tehtävää. Sitten ihan siis täys nörä. Ihan vitu pehmeä jätkä. Ja sehän vitu ystävä mitään intellektuaalia. Se on nyrkkeilijä. No mut se oli kato vielä sitä. Silloin oma aikansa. Se on sille ihan sama. Aivan hyvän kielen. Tää on vähän kesää pois. Jotakin vähän steppäilee. No. Ei kuule. Se vihdoin tuli. Nyt voi toivottaa hyvää kesää, kun se vihdoin tuli. Silloin kun Hardy oli täällä, niin me käytiin purjehtimassa sillä, siinä oli Hardys Roidi ja sit yksi ranskalainen se arkkari ja Papakosin katot. Kuka? Siinä Ratonen leidosteli. Voi vaihdosta. Joo. Mitä mä pitäis kertoa? Ei kun en tiedä, onko se sama. Kyllä se on sellainen lyhyt. Sellainen lyhyt kompassi. Kyllä se on räyskättänyt mahdollisesti, jos se on sellainen. Joo, siis se nyt oli vaihdos täällä. Se tuli tänne. Mikäs voi täällä? Niin, hän oli niinku vaihdossa. Me lähti takaisin Marissa ja oli väkkiä. Nyt se lähti Marissa. Se saattaa olla se Frank. Okei. Mut anyway. Miten se on? Ei edes muista sen nimi. Ei se saa. Se on se Freddy. Se on se toinen. No mut anyway, kolme ihmistä, jotka ei ollut koskaan ollut purjehtimassa, niin Pyry piti tulla auttaa mua. Mut ei tullut. Tekikö se Pyry? No Pyry teki silleen, että mä osasin aavistaa sen. Se sanoi, että joo, et vois tulla. Ja sit Äänenpainosta kuulit. joo, ja sit se sanoi, että siellä on aika paljon hommia tässä päällä. Sit mä sanoin, että kerkeät sen 9. Joo, 9. Sit mä soitan silleen, mä soitan silleen joskus 12, niin millainen homma, että sit sanoin, että siinä on jatkossa aika paljon hommaa. To są załóżniczka przez USA, przez rastery. Niinku, jos sä oot tulossa, niin myöhästyt sä ajatusta tulematta. Ei. Siis sanoin, että tässä on pieni. Eli siitä se pystyy ja niinku... Joo, mä aavistin osaa se jo. Joo, mutta oli kuitenkin silleen... Mut Pyry välillä väläyttää nois, kun se heittää ton peruksella. Joo, tsiikataan, kyllä mä yritän mehtiä. Joo. Ja sit se saattaa mennä soittaa silleen puoli tuntia ennen kuin treffi. Moi, mä oon tässä puristussa, kun tää valmiin lähtee, missä oot? Mä sanoin, se peruutu kokonaan. Mä tiedän, mulla kävi vitu monta kertaa se, että Pyry on silleen täysin niinku ylittänyt kaikkea. Niin se ylittänyt. No mut anyway, niin sit navakka tuli, niin hyvä purjehdus. Eli vähän niinku tänään, mut kuitenkin 3 veneessä, jotka ei koskaan purjehtinut. Ja sit me lähdettiin siitä, eihän siinä lähdössä sinänsä niinku mitään hankalaa ollut. Mut se oli sellaista purjehduskoulumeininkiä, että suunnilleen tultiin takas myötätuulessa ja sit mä otin pelkään pokalla sen, kun siinä taas aika hyvin viipäytään sillä. Sit
Tara oli niistä kaikista eniten messissä siinä. Kaikki oli tässä. Se on kuitenkin silleen eniten messissä. Siinä mä sanoin silleen, että viittiinkö sä mennä tonne Keolaan niin kun ottaa vaan. Ja sitten menen siihen Keolaan ja sit huomaan, kun me ollaan jo aisojen välissä silleen puolivälissä tuolta Keolan, niin sellaisella ihan hyvän vauhtilla niin suoraan laittaa. Sitten huomaan, että se on ihan kanssa. Hyppää sieltä takaa suoraan eteen. Joo, paiskana muistaa. Vastaan vastaan. Ihan siis smoothisti se meni. Smoothisti joo. Vähän niinku vahingossa smoothisti. Joo. Siinä oli aineksia. Joo, siis noin rantautumissa. Mulla oli sama tuolla. No yksi hangossa sinun tai darrassa, mä menin kyllä pystylumaan, mä menin 20 kertaa ympäri siinä satamaan, tai senkin jotain silleen huutelemaan sen raadaan, että hyvä yritys. Ruuta.